No niin, nyt aloitetaan uusi peli. Pleikka Vitoselle omistettu peli ja tämän pelin nimi on... Mikä peli tämä olikaan? Carl Faubert sought information for a living. That is to say that ever since he returned from Korea, after having served with the armed forces, he had been working as a private investigator in Montreal. William Hamilton, a rich industrialist, had gotten in touch with him regarding a simple vandalism issue. Nothing to write home about. Not worth hiring a private eye either, just so he can drive for hours on rough roads. But that's how it had always been. The client pays, Carl gets it done. Mun pitää ajaa. Yes. Se sumpipä pienemmäksi. No niin, tämä... They had set up to meet at the general store, his client's business. Well, actually the entire village had William Hamilton's name written all over it. When the roads were bad, muddy, or snowed in, it was customary around these parts to close them off. But it was also customary to ignore those signs entirely and drive there anyway. Matkamme alkaa synkästä leikkipuistosta. Vesipuisto Serenaan. Hamilton never mentioned a road-blocking barrier. Why was it needed here in the back of Beyond? That would, however, be a mystery for another day. Carl had waited long enough for someone to come and raise it. Hallo? Onko siellä ketään kotona? Ahaa. Okei. Tämä on ilmeisesti pohjoinen. Pohjoisesta ollaan. Onko ketään kotona? Hamilton no doubt knew who managed the barrier. Carl wanted to give him a call, but that would have been too easy though, as sure enough the line was acting up. Jaa, pelikoor mukana. Pääsee pelaamaan. Yes. Okei. Semmoista pornoa. Mäppi. Mistä vitusta me ollaan? Hieno mäppi. Tossa noin. Kartassa. Mennään pohjoiseen. Ei. Selvä. Selvä se sitten. 4 minuuttia. Selvä. Ennen kuin mennään ajamaan, mun täytyy mennä kuselle. Saatana. Että kuka ei näkisi. Mennään tänne. Hyppää, nyt se meni kyllä. Siinä se
Ai vittu. Mä unohdin yhden tärkeän ominaisuuden. Ai saatana, pitää mennä nyt mettää. Tossa on vaan pusikko ja mennään siihen. No niin. Kiitos. Nyt on perissä pyyhitty männynkävyillä, ei kun leheillä ja... Emperor Duplessis ole, me did a voitetaan. good job in colonizing the rural north, which helped to reestablish the region as an integral part Vittu of se the paska province of käy Quebec. tänne mun The blue nenään. fleur-de-lisée could be seen fluttering in the wind Äkkiä here and there, pois. taunting the red Canadian flags on the other side Tämä of the province's luokkale boundary. retki oli aivan perse paskamakussu. Hamilton never mentioned a roadblock Eikä barrier. pystyä ja Why was it auto. needed here in the back of beyond? That would, however, be a mystery for Lukko. another day. Carl had waited long enough for someone to come and raise it. Still not a soul in sight. There was no point in waiting any longer. Carl had to figure this one out by himself. Avaatte lukko. Saatana. Täytyy avata se lukko. Pystykö yppimään ton? Oi, yli. Jippi! Ai. Täytyy vähän harjoitella jalkapolviliikettä, että ei mene vanhalle miehelle ja ruotsu polvet kiinni. Se on vakava asia nuoriso. Rikkeelle kun vanhoilla miehillä polvet saipuu ja oosian nauta. Pitää 7 minuuttia jo mennyt. Ole. Ahaa. Tirkka löytyikin roskalaatikko. Väsäri, taskulla, mäppi. The Polaroid, Carl's long-standing Aha. and faithful ally, had seen Vanha a share of valokuva. husbands caught red-handed cheating. Nyt otetaan There's always valokuva. something out there waiting to be snapped away. Onko siellä alastomia naisia voilla kuvata? Porno! Perkele. Ei. Taskulla on väsäri. Jaa. Nyt on päivävalo. Vittu se mäppi. Carl, ever diligent in his work, always carried his log Kirja on, in which he scribbled Täällä down thoughts kirjat and leads lukee, alike mitä during the minun course of his teillä. investigations. Minun täytyy generaattori. Löytää generaattori. Pulloa tänne petiskille.
Windows. Pullot tänne. Kamera. Yeah, baby. Kamera. Nyt minun pitää löytää generaattori. Carl was meeting his client at a store near this area. 2 He was on the mailettia right track. bensa-asemalle. Ja auto käy koko ajan. Hei. Jos me soitetaan poliisille, ei voi soittaa. Poliisi on lomalla 10 minuuttia, 11 minuuttia. 11 minuuttia ja minä en oo päässyt mihinkään alkuun pitempään. Generaattori. Siinä on. Ahaa. Pystyykö tolla avaamaan ton lukon? Perselukon. Jei. Wow. Tuokke. Tuosta saatana. The cutters made quick work of the chain. What Ai better way to vittu, investigate vandals than to get into their shoes, Carl? the Niin, professional ovi man, auki, portti reveling auki, in the nyt irony mennään. of the situation. Hamilton is waiting for Carl in the general store. It was time for him to get down to business. Odottakaa vähän, kahvitauko. Vittu! Ai, Ari puuli kauhea paskaa tähän vittu Jeesus paskalla. Nyt on pakko mennä. Täällä mun vanhatkin jätökset, että mennä samaan. Perse palaa. Nyt. Piti pyyhkiä persettä ja jatkaa, että ei mene sitten tämä ihana nahkaperse lämmitin. William Hamilton enjoyed a lavish country house built in the very heart of the northern forest, not too far from here. Nyt pääsi eteen. The local populace was divided when it came to the affluent man. Some saw a wealthy Kuulkaa, nyt philanthropist pääsit dedicated to improving the eteenpäin region's ja economy. näin osaa ajaa Others an vieläkään. aging Englishman who would do anything to further Run, his run, fortunes. run. Those ones hated him enough to go on about scheming against him. Jarrut vinkuvat. Hamilton had recently acquired a few local businesses, but the last straw was the reopening of a mine, which gave rise to a wave of protests and threats from the Cree people. Tyhmä auto keskellä tietä. Peilistä ei näy yhtään mitään. Pelkkää sumua Given these taustalla. circumstances, Carl reckoned that a good number of people must be feeling compelled to oppose Hamilton in one way or another. So far, Taustapeilistäkin ei näy only the mitään. industrialist's house had been a target, but Nyt soon on enough, hyvä Carl syy. thought, the target would become the man himself. Ensi 14 minsaa. Now Kyllä. wasn't a good time to wander around. Lähin Hamilton was still up bensa-tankkausasema sijaitsee Lapin päässä. Ota! Hei! Homo. Ei noin saa törmätä. Toita on ihan henkirikos. Ai vittu, ai.
Carl needed to get out of there. The cold and the pain required urgent care. Nyt tuli jo Lapin kylmyys. Näin nopeasti. Ajatella Lapin kylmyys tuleeko? Jääkuningatar. Jääkuningatar. Antamaan tälle piiska. Hei. Onko kaikki kunnossa, herranne? Mitä vittua sä tehnyt? Ajottanut koko sillankin. Onko kaikki kunnossa? Ovi auki. It was a small, locked box engraved with the letter WH. Carl thought about taking it. Nothing was to be left to chance. Sulla oli joku nainen sielläkin. Kyllä. Oh my god. Complaining was not in Carl's nature. It would take more than light injuries to interrupt his investigation. Mä en halua mitään karttaa enää. Nyt se kartta pois saa. This deep in the country, his last hope was to find an abandoned garage or a farm by the roadside. His life depended on it. Onko täällä kaikki kunnossa? Mitä täällä on tapahtunut? Haloo? Onko täällä ihmissusi? Jääkarhu. Carl wondered how long he would have to endure this skin-stinging cold. Jääkarhu. Ai saatana. Tulee niin vitun kylmä. Mikä siellä uuteli? Ovi. Päivä. Even better than he had hoped. Aha. Faubert had succeeded once more and was now on his way to new adventures. Ovi kiinni, että ei tule kylmyys. Täällä on järvi ollut. Tulee niin vitu kylmyys, Cold että turned into pain. Carl needed to find someplace warm. Silmät kiehtyy päähän. Katsotaan nyt vähän se. 8. Ai saatana. Äkkiä sisälle. Täällä alkaa munat jäätyy. Lapissa. Lapissa kaikki. Kukki nopeasti. Äkkiä ovi kiinni. Tonne noin tuulta perseen alle. Lämmittelemään takkaa. Pistät sitä vaieri. Pystyykö laittaa vaieri? Miten me laitetaan tulta? Polttopuut. Missä on polttopuita? Saatana. Polttopuut tänne kun olis jo. Perkele. No, ovi auki, typerys. Ovi kiinni, typerys. Ei jumalauta, tämä kohta nukkuu tämä ukko. Missä me saadaan polttopuita ja tulta ja naisen viereen lämmittämäkin. Ois mukava saada tämmösen pakkaserran päivänä. Tämmönen pakkaserran päivänä on kiva saada naisiakin viereen tai yksi ainakin, jos toinen ei kyytiin kelpaa tulla.
perkele tulta perseen alle ja siitä niin. Siinä on jo... The flames won't grow without some help. Siinä on takka. Other materials were required. Laita. Miksi takka on revitty irti? Mistä helvettiä? Nyt munat jääty. Ei helvetti sentään. Ei helvetti sentään, minä sanon. 20 minuuttia, ei helvetti sentään, saatana. Hamilton never mentioned a road blocking barrier. Vai Why was it perse. needed here in the back of Beyond? That Nyt would, however, be a tapahtui mystery for another day. juttu Carl katala. had waited long Munat enough for someone to come jäähtyi and ja raise it. me kuoltiin. Me kuoltiin kun munat jääty. Tämä on selviytymispeli. Täällä ilmeisesti selviytytään pakkasen puremassa. Mulla on jotain. Tää tallensi siihen kohta kun mulla on toi P. Minun piti selvittää pakkasen puremassa. The cutters made quick work of the chain. What better way to investigate vandals than to get into their shoes, Carl, the professional vandal thought, reveling in the irony of the situation. Hamilton is waiting for Carl in the general store. It was time for him to get down to business. William Hamilton enjoyed a lavish country house built in the very heart of the northern forest, not too far from here. 22 ja 46 on siitä menty The local minuuttia populace was siitä divided when it came to 5. the affluent people. Some saw a wealthy philanthropist dedicated to improving the region's economy. Others an aging Englishman who would do anything to further his fortunes. And those ones hated him enough to go on about scheming against him. Tämä on nyt Hamilton had recently acquired a few local businesses, but the last straw was the reopening of a mine, which gave rise to a wave of protests and threats from the people. Given these circumstances, Carl reckoned that a good number of people must be feeling compelled to oppose Hamilton in one way or another. Nyt So se far, auto only the tulee, industrialist's vitun house had been a perkki target, tulee but soon sieltä enough, Carl thought, kaasupohjassa. the target would become the man Ajamassa himself. suoraan minun päälle. Saatana perkki. Sitten nukutaan vuorokausi ja nyt on jouluaatto. Tuntia myöhemmin. Carl needed to get out of there. The cold and the pain required urgent care. Lappia on tultu vaan ja naisia on nyt olottamassa. Ai, no perse jääty Kona, Koda 2. Koda, ihme perhe ja Koda. No niin, kaasupohja ja mennään entisen auton The driver tuo. had taken off. It was still best to check it out and leave nothing to chance. Käynyt. Carl needed help. No niin. Vittu se ovi auki. It was a small, locked box engraved with the letters. Aha, G. nainen Carl thought about perseeseen taking siitä. it. Nothing was to be left to chance. Ihmissusi. Tule tänne. Perkele. This deep in the country, his last hope was to find an abandoned garage or a Miten? farm by the roadside. His life depended on it. Mitä vittua. Ei sinne pääse. Menin väärään suuntaan. It was so cold. Already Carl did not feel his toes anymore. Siinä polttopuita iso kasa.
En mä nähnyt sitä. Saatana. No niin, tämmönen päällimmäinen jakoa vain perä. Even better than he had hoped. Ketju! Carl Faubert had succeeded once more and was now on his way to new Oh my adventures. god. Nyt on persetakka, lämmitin. No niin, ovi auki. Saatana. Pistetään, että ei tule. Lämpö ei karkaa. Se on aina A ollut. fire can't be started with a snap of the fingers. Toinen puuta. Lisää puuta. Miten tonsa? Enkö ton saa kiinni? Helvetti! Tuli irti! Kylmyys pääsee perseen alle. Miss mä nukun? Ovi kiinni, ikkuna kiinni. Ikkunan naulata kiinni. Tuolta pääsee kylmää ilmaa, Herra Jumala. Pertti. Sinä et oikein. Tänne mökille vaan. Täällä on pieni tuoli ja... mikä matto. Tämä on suoraa. Paras. Suoraa kynitty tossa. Ai sun hätä. Herra, jes. Patja. Mitä mun pitää vielä tehdä? Vitun puuovi. Nyt se ovi kiinni kun olet jo. Eikä laittaa lisää puuta. Mitä toi auttaa toi pikkuta? Kun mä laitan. Auttaako se yhtään mitään? Ei ainakaan. Minun mielestä auta. Mitä täällä sanotaan? Mikä tilanne? Melkein 30 minuuttia. Perkele. Puuta. Lisää puuta. Tarviiko? Jorma. Sinne niin renderoin. Oikein renderoi. Se, että me katsotaan päiväkirja. Nee. Auringoista ja nyt on vitun kylmyys. Koodimysteerio. Jäätävä mysteerio. Tonne noin kartanolle. Rakas päiväkirja. Minä olen aina tahtonut korealaista naista. Mutta en ole ikinä saanut sitä, kuin minun perseeni on liian leveä niitten makuun. Ne sanoo mulle aina, että ota vispille käyttöön ja perfect timea otat siitä. Sitten se sanoo, että live you live, että mene vittuun ja sinäkin kuulu vittuun. Sitten Karvanen, tämmönen Jorma sai sitten tämmösen korealaisen naisen, eikä miehenkin, mutta minä voin vakuuttaa, että se seksisuhde on päin persettä, koska hän viime viikolla soitti mulle, että nyt
vaimoni jätti. Vittu, mitä paskaa. Ovi auki, kuka siellä? Ovi auki. Aha, tulta. Mennään katsomaan yläkertaamme. Tai tänne. Ylös muuttuu. Alas torniin. Siellä vittu on. Näsin neula. 30 minuuttia pelattu tätä alkua. Nice. Eikä tämä mun mielestä mitenkään vaikuta huonolta pelistä. Tämä on... Tän sai 4, mutta minä vainoin tän 5-versiolle. Koska... Miksipä ei? Mulla on 5 kone tai pleikka 5 ja otin 5 tämä. Tämä ei paljon kerro mitään ohje. Tämä ohje ei paljon kerro mitään. Fototsia. En ota kuvia. Error. Huomenna pitää generaattori mennä hakemaan saatana kaupat. Se on liikaa mulle. Liikaa valittu, että minä menen sinne hakemaan jonkun helvetin. Dokumentit. Päiväuni. Nyt saa ainakin päiväuni. Huomenna sitten taas suuren naisen metsästykseen. Eikö selvitykseen? Niin, mun piti oikein täältä selviytyä täältä Lapissa, eikä katsoa tytön kuvaa. Miettiä sitä koko yön. Saatana Pertti vei muilta muija. Ja ajo sitten minun Polarin. 33. Ovi auki. Ovi kiinni. No vittu. Vittu se ovi. Saako nyt mennä sinne autoon? Haloo? Saako tänne mennä? Vai vittu, tämä puhaltaa ihan minun kohti. Ihanasti lumea noin jalanjäljet tässä pelissä. Oi perkele, auto ei lähe. Mitä kaikki täällä on? Radio ja versusta ja mitä mä laitoin kettuun? Äkkiä! Minun korpani jäätyy taas.
äkkiä sisälle lämmittelemään. Oh yeah. Oh my god. Oh, real and good. Uff. Nyt on makkaraa niin paljon grillattu, että jatketaan ulos pakkaseen. Töihin perkele siis. Saatana on kovaa työtä tämmönen auton inaaminen. Saatanan. Sitten kun nauhoitus loppuu, mä voin tehdä toisen osan. Bodybuilder. Onko täällä toisessa autossa jotain persettä, mitä mä voin laittaa? No niin. Haha, ei täällä olla mitään. Pelkkää paskaa. Autokin näyttää niin romulta, että toivottavasti muuten ääni kuuluu. Mä en oo testannut toimiiko ääni. Aha. En tiedä mitä helvetti. Oi ei. Puu on kaatunut. Tässä otetaan selvää sitten taas. No niin, lamppu päälle. Lauta. Mut missä mä nukun? Tossa kiikkutuolissa vai? Yeah! No, kiinni se. Karhu ei pääse. Karhu ei pääse mun taloon. Saatanan karhu. Nyt tulee turpaa. Karttaakin voidaan kattoo. Mäppiä katsotaan. Tuolla on toinen talo. Ja oikein hyvä. No, niin kun menee. Yeah. No, ovi auki kiinni. Mennään katsomaan mitä täällä. Pääseekö tänne ennen kuin minun luokse pakenee? Kuu varma pitää kaatua jotenkin. Oh yeah. Mitä tämä nyt meinaa?
Pystyykö tätä tallentamaan jotenkin? On. Hähää. Joo, tallenna. Kiitos. Moikka. Katsotaan sitten uudestaan sit joku toinen kerta tätä Koda-peliä. Kona. Se on moro. 40 minuuttia on mennyt. Jos tykkäsitte tässä videosta, painakaa ihmeessä peukku ylös. Ja tilatkaa meidän kanava, jos haluatte. Aika paljon videoita saa nyt nykyään tehdä monilla koneilla, mutta älkää missäkö yhtäkään.